Hei vaan kaikille! Mä olen Jaakko ja tänään me tutustutaan magnetismiin. Tämän päivän kokeita varten sä tarvitset magneetin. Sellainen saattaa löytyä esimerkiksi jääkaapin ovesta. Näitä on monennäköisiä, kokoisia ja muotoisia, mutta ne kaikki toimii silti samalla tavalla. Tämän lisäksi sä tarvitset myös muistiinpanovälineet, jotta saat kirjattua tulokset ylös. Tiedät varmaan, että magneetti voi tarttua kiinni toiseen magneettiin tai joihinkin esineisiin. Tänään meidän tehtävä onkin selvittää, mihin kaikkeen tämä magneetti ottaa kiinni. Voit kokeilla mitä tahansa esineitä, mitä löydät kotoa. Aina kun testaat, niin kirjaa ylös esine, mistä se on valmistettu ja jäikö magneetti kiinni. Jos et tiedä, mikä esine on nimeltään tai mistä se on valmistettu, voit pyytää apua vanhemmiltasi. Yritä löytää 5 esinettä, joihin magneetti jää kiinni, ja 5 esinettä, joihin se ei jää kiinni. Voit kuitenkin tutkia niin monta esinettä kuin haluat. Tutkiessasi pohdi, mitä yhteistä on esineillä, joihin magneetti jää kiinni. Voit pysäyttää videon, hakea magneetin ja alkaa tutkimaan. Meidän tutkimuksissa magneetti reagoi ainakin avaimiin, veitseen, saksiin ja naulaan. Se ei kuitenkaan reagoinut puukauhaan, lasiin tai esimerkiksi muoviin. Jos esineessä oli sekä muovia että metallia, magneetti ei reagoi muoviin, mutta jää kiinni metalliin. Yhteistä näillä kaikilla aineilla, mihin magneetti jäi kiinni, onkin, että ne ovat metallia. Tämä ei kuitenkaan päde kaikkiin metalleihin. Esimerkiksi alumiininen tölkki ei reagoi magneettiin. Myöskään kaikki kolikot eivät nappaa kiinni siihen. Riippuen kappaleen koosta, metallista ja muodosta, magneetti voi jäädä kiinni voimakkaammin tai heikommin. Mistä siis on kyse? Magneetti luo ympärilleen näkymättömän magneettikentän, joka voi vaikuttaa lähellä oleviin aineisiin. Jos materiaali on sopiva, esimerkiksi rautaa, magneetti tekee lähellä olevasta raudasta magneettisen ja vetää sitä puoleensa. Magneettisuus on siis aineen ominaisuus, jota voidaan testata magneettien avulla. Magneetteja löytyy myös odottamattomista paikoista. Niitä käytetään esimerkiksi tietokoneen kovalevyillä tiedon tallentamiseen. Niitä löytyy myös sairaalasta miljoonien arvoisista MRI-laitteista. MRI tulee englannin kielen sanoista, joka suomeksi tarkoittaa magneettikuvausta. Eli magneettien avulla voidaan myös katsoa sinun sisällesi. Ensi videolla me tullaan käymään läpi, mitä näillä magneetilla voidaan itse tehdä. Ja lisää tietoa magnetismista löydät videon alta.